Today lesson conjunctions. After. Jälkeen. After all. Kuitenkin. Although. Siitä huolimatta. And. Ja. As far as. Niin kauas kuin. As long as. Niin kauan kuin. As much as. Yhtä paljon. As soon as. Niin pian kuin. Because. Koska. Before. Ennen. But. Mutta. But also. Mutta myös. By the time. Siihen mennessä. Consequently. Näin ollen. Even. Jopa. Even though. Vaikkakin. Finally. Vihdoinkin. For example. Esimerkiksi. How. Miten. In addition. Lisäksi. In case. Varalta. In fact. Itse asiassa. In order to. Jotta. Indeed. Todellakin. Instead. Sen sijaan. Likewise. Samoin. Now. Nyt. Once. Kerran. Or. Tai. Provide that. Tarjota sitä. Provided. Tarjotaan. Since. Siitä asti kun. So. Niin. So that. Jotta. Still. Edelleen. Such that. Sellaista. Supposing. Olettaen. Then. Kuin. Though. Vaikka. Till. Asti. Unless. Ellei. Until. Siihen asti kun. What. Mitä. When. Kun. Whenever. Milloin tahansa. Where. Missä. Where is. Missä on. Wherever. Missä vain. Whether. Onko. While. Sillä aikaa. Whoever. Kuka tahansa. Whose. Jonka. Why. Miksi.